ensimmäisen 400 metriä, toinen erä. Radalta 2 Iida Ravaska, Veitsiluodon kisa Veikot. Radalta 3 Mette Baas, Veitsiluodon kisa Veikot. Radalta 4 Jeanine Nykort, IF Drop. Radalta 5 Jonna Juli, IF Nykarketyneiden. Radalta 6 Anniina Vallin, Savonlinnan Rieto. Ja radalta 7 Erika Utriainen, Veitsiluodon kisa Veikot. Naiset 400 metriä. Ja naiset 400 metriä ja tämä toinen erä liikkeellä. Kovia nimiä mukana. Suurella mielenkiinnolla seurataan, mitä jossa tapahtuu. Ja jo ennalta mainitut nimet, Mette Baas, Jäljille Nykort, Jonna Julin erottuvan porukasta jo ensimmäisen 200 metrin aikana. Kun kaadutaan tähän etu suoralle, niin tiedetään, että missä järjestyksessä mennään. Oranssissa Josuosissa juokseva Jäljille Nykort. Ja Mette Baas tällä hetkellä kärki kaksikkoon, kun kaarrotaan viimeiselle 100 metrille. Mette Baas, Veitsiluodon kisaveikot, on kärjessä, kun 40 metriä matkaa maaliin. Raatikolla vastatuu, että hiukan hyödyttää, mutta ei hyödyttää Mette Baasia. Mette Baas, 17-vuotias lupaus, tänään naisten 400 metrin nopein. Ja muistutellaan yleisöä, että Kahvio palvelee teitä läpi kisojen raatin sisäkäytävällä. Lisäksi kilpailussa yleisöä palvelee live-tulospalvelu Oulun Pyrinnön nettisivut.